Se on paikka, missä on tullut käytyä lapsesta saakka. Kun sinne menee, niin siinä on ensin erinäköisiä hienoja juttuja, että mennään metsässä ja sitten tulee koirien hautausmaa ja sitten tulee juna, rautatie, johon voi aina laittaa markan ja sitten jännittää, että meneekö se markka lyttyyn vai ei. Ja sen jälkeen tulee tää ihana paikka. Silloin kun siitä tuli tärkeä paikka itselle, niin se oli varmaan murrosien aikaan. Mä oon viimeksi käynyt siellä varmaan 2 vuoden sisään, kun ollaan entisen naapurin kanssa käyty siellä muistelemassa menneitä. Tää on se mun aarrepaikka, minkä on löytänyt. Aina muistan, kun kysyttiin ala-asteellakin aina, että jos tuli uusi oppilas tai muu luokalle, niin ensimmäisenä sitä kysyttiin, että kumpi on parempi. No, silloin sitä vähän ihmeteltiin, ja että miten niin ihan samoja, mutta ei siinä kai sitten sen kummallisempaa ollut. Että sitä vaan pidettiin vähän outona. Tärkein pelaaja on mulla ollut ainakin toi Jukka Tammi. Se oli semmonen hauska, räväkkä ja hyvä maalivahti. Ja sitten aina kun ala-asteella pelattiin tennispallo jääkiekkoa, niin mä olin aina maalissa ja kuvittelin olevani Jukka Tammi. Mut kyllä niinku paras pelaaja on Raipe ollut tietysti.